Olen Juho Knuuttila, vuorikiipeilijä. Olen kiipeillyt aktiivisesti 4-5 vuotta. Tällä hetkellä reissaan ympäri palloa kiivetten isoja vuoria, jääputouksia ja kallioitakin jonkun verran. Pääasiassa kiinnostus on alppikiipeilyssä. Palelu jossain Pohjois-Seinällä tai ensimmäinen kosketus kylmään graniittiin tai kiipeilyssä ei koskaan lopu haasteet kesken. Aina pystyt parantamaan ja kiipeämään vaikeampaa. Ehkä se vapauden tunne on yksi suurimpia asioita siinä. No, kiipeilypäivät venyy välillä aika pitkiksi, niin on tärkeää saada nopeata energiaa. Pähkinät on tullut aika tutuksi. Ravinnon pitää olla kevyttä, paljon energiaa pienissä pakkauksissa. Pitää maistua hyvältä, korkealla häviää kumminkin se ruokahalu monesti. Sitä on pakko syödä, kun päätä särkee tai muuten vaan huono olo. Sen pitää maistua, se on kaikkein tärkeintä.